Mä oon tehnyt paljon yhteistyötä peruskoulujen, lukioiden ja yliopistojen kanssa. Mä oon niin ollut puhumassa opettajille, kun sitten myös lukio-oppilaille ja pitänyt vierailuentoja yliopistoissa. Semmoinen, mikä on huomioarvosta mun mielestä, on, että itse asiassa meidän koulujärjestelmä ei juurikaan tänä päivänä opeta meidän lapsille, nuorille aikuisille digitaalisesta maailmasta perusteita, että miten tämä koko systeemi toimii. Siitä huolimatta, että aika lailla meidän koko maapallo ja maailma, meidän yhteiskunta pyörii digitaalisten palveluiden päällä. Jos ihmisiltä puuttuu perusymmärrys siitä, että mitä nämä meidän perusfundamentit on, mistä data tulee, miten se menee valokaapelia pitkin, missä ne pilvien laskentakeskukset on, mistä paljon puhutaan, mitä se tekoäly todellisuudessa tapahtuu. Me helposti aletaan kuvittelemaan asioita, eikä ne meidän kuvitelmat tai uskomukset perustukaan enää faktan ja tieteen varaan. Mä haluan tuoda teille tosi konkreettisia esimerkkejä siitä, että miten tämä digitaalinen maailma pyörii. Esimerkiksi mulla on tässä kaksi osaa. Toinen on Arduino mikrokontrolleri ja toinen on siihen kytkettävä IoT-modeemi, eli millä me saadaan kytkettyä tämä pienen tietokone niin sanottuun pilveen kiinni. Miten me saadaan internettiin kerättyä dataa vaikkapa tästä meidän huoneesta ja täällä tapahtuvista asioista, ja miten sitä dataa voidaan siellä pilvessä käyttää meidän organisaation, yrityksen, liiketoiminnan kehittämiseen. Osana mun puheita, mitä mä pidän teille, me voidaan vaikka yhdessä vähän koodata noita systeemeitä ja katsoa ihan livenä, miten tämä maailma on rakentunut. Jos me mietitään historiaa, kun vaikkapa öljy on keksitty 1800-luvun loppupuolella, sitä pidettiin ihan maagisen hyvänä ajatuksena. Öljystä on jalostettu erilaisia polttonesteitä, muovia, muovista tehty vaikka mitä tähän yhteiskuntaan. Tänä päivänä me ymmärretään, että öljy ei olekaan maailman pelastaja, vaan itse sen tuottamat hiilidioksidipäästöt on ehkä pahinta, mitä me ollaan saatu aikaiseksi. Samaan tapaan me tänä päivänä ajatellaan, että digitaaliset palvelut, internet, on meidän pelastaja ja äärimmäisen hyvä asia, mutta toisaalta me ei vielä ihan oikeasti tiedetä, mihinkä tämä kaikki tulee johtaa. Sen takia mä uskon siihen, että on hyvä ymmärtää ihan perusteista lähtien, miten nämä kaikki systeemit toimii.